Fischer Marine on norjalainen yritys, joka toimii Suomessa, Ruotsissa ja Norjassa. Pääkonttori on Norjassa ja me maahan tuomme Pohjoismaihin Evinruden perämoottorit sekä kaksitahtiset E-Tech-moottorit että myöskin pienet nelitahtiset moottorit, jotka löytyy 3,5-15 hevosvoimaa. Kesäkausiin takana? Kausi on ollut ihan hyvä, vaikka suhdanteet näyttivät muuta tässä puolessa välissä kesää, niin, mutta meidän tulos on ollut ihan positiivinen ja ollaan tyytyväisiä saavutuksiimme tällä kaudella. Ja kun seuraava kausi käynnistyy jo helmikuun venenäyttelyssä, niin mitäs ensi kausi tuo tullessaan veneilijä? No Eviruden osalta niin ei ole uutuuksia tälle kaudelle, että me jatkamme samalla linjalla kuin meillä on ollut nämä vuodet tässä nyt vuodesta 2008, kun ollaan Suomessa toimittu ja toivotaan, että tulisi vähän parempi kesä ensi vuonna, ei sataisi yhtä paljon kuin viime kausi oli, että ihmiset venelisi enempi. Ja Eviruudella on jotakin kuitenkin erikoista tämmöiseen talvehtivaan Suomeen ja perämoottoriin. Kyllä, juuri näin. Eli Eviruude on ainut moottori maailmassa, joka tekee talvisuojauksen itse. Se mitä se talvisuojaus pitää sisällään, on se, että moottorin aivoyksikköön on ohjelmoitu ohjelma, joka itse automaattisesti, kun sille annetaan käsky joko kaukohallintalaitteesta tai mittarista, niin suorittaa öljytyksen moottorille. Eli se suojaa kampiakselin laakerit ja samalla siitä tulee myöskin sylinteriseinämiin lisää öljyä. Eikö me käytännössä ruveta katsoa, miten tämä toimenpide tehdään. Eli kun käynnistetään moottori kuivalla maalla, niin silloin pitää olla myöskin tietysti moottorille jäähdytysvettä. Eli niitä on nyt kahta vaihtoehtoa, mitä suositellaan käytetäksi, on niin sanotusti korvaläpät, jotka asennetaan vedenottoaukkojen päälle, jolloin moottori saa jäähdytysvettä. Tai sitten, jos on mahdollisuus, niin suuri astia, mihin moottorin perä upotetaan vähintään tälle syvyydelle, jolloin se pystytään käynnistämään. Tässä on nyt korvaläpät versio, eli ne asennetaan ihan suoraan näin päälle, jolloin liitetään vesiletku, puutarhaletku kiinni, ja jolloin moottori saa jäähdytysvettä vesi päälle ensiksi ja sitten käynnistetään moottori. Ja tarkistetaan, että tulee merkkivesi toimii, että koneessa todellakin on vettä. Jos näin ei ole, niin ilman muuta sammutetaan kone heti, koska muuten tulee vauriota vesipumppuun, joka sisällä on perävetolaitteen sisällä. Tässä vaiheessa me nyt tehdään vesiastialla tämä moottori, eli nyt siirretään astia alle. Joo. Vesi on painava. Saadaan astia alle, niin pannaan hattu takas päälle. Näin on nyt moottori saanut jäähdytysvettä itselleensä, eli nyt tämän jälkeen voidaan käynnistää moottoria ja tehdä tämä talvehtimistoimenpide. Tämä moottori on varustettu aikamäen mittareilla, eli digitaalisilla mittarilla. Ja näissä mittareissa on sisäänrakennettu tämä talvehtimistoimenpide, eli se toimii seuraavalla tavalla. Painetaan menu-nappainta, valitaan sieltä System Setup, painetaan Enter, mistä valitaan Bus Devices, painetaan Enter, ja kun mittaristo on löytänyt Eviruden Engine vaihtoehdon, valitaan se, painetaan Enter, jolloin ruutuun tulee Winterize-toimenpide, painetaan Enter ja painetaan toisen kerran Enter. Nyt moottori hakee tietoja ja kertoo sulle, koska pitää nostaa moottorin tyhjäkäyntikierroksia. Eli kuten sanoin, että nostetaan noin 50% lisää. Eli nyt on talvehtimistoimenpide käytössä. Ja nyt pitää moottorin antaa käydä, kunnes se sammuu, jolloin tämä toimenpide on valmis. Aikaa voi mennä noin 2-3 minuuttia, mutta tärkeintä on se, että antaa moottorin sammua automaattisesti. Ja kun se näin tekee, niin toimenpide on valmis. Noin. Nyt on talvisuojaus tehty Eviruden E-Tech-moottorille. Kun talvehtimistoimenpide tehdään, niin on erittäin tärkeää, että myöskin huuhdellaan moottori, jos suolavedessä ajetaan, merivedessä ajetaan. Eli silloin tarvii se tehdä, kun on joko korvalapet asennettu tai on vesiaste alla, niin antaa moottorin käydä joutokäyntiä niin kauan, kunnes se on lämpötilaan noussut käyntilämpötilaa. Eli ajallisesti menee noin 5-10 minuuttia suunnilleen, riippuu ulkolämpötilasta. Eli tämän Eviruden E-Techin
talvehtimistoimenpiteen voi tehdä monta kertaa vuodessa, riippuen siitä, miten omaa käyttöä on. Ja se keväällä ei vaadi mitään erikoistoimenpiteitä muuta kuin, että väännetään avaimesta ja lähdetään ajamaan. Jotta takuu olisi voimassa, niin moottori pitää 3 vuoden tai 300 tunnin jälkeen toimittaa valtuutetulle eviruuden huoltopisteeseen, jolloin he tekevät tarvittavat huoltotoimenpiteet moottorille, että takuu on voimassa seuraavat 2 vuotta lisää. Krister jatkaa tästä kertomaan, mitä huoltoja moottorille tarvii tehdä ja mitä etikille tehdään 3 vuoden tai 300 käyttötunnin jälkeen. Kun kone on saavuttanut 3 vuoden iän, niin jotta takuu jatkuisi vielä 2 vuotta eteenpäin, niin sille täytyy tehdä tietyt tarkistukset. Eli tarkistetaan, että polttoainefiltteri se vaihdetaan, sytytystulpat vaihdetaan ja HV-kotelon öljy vaihdetaan. Sitten joudumme myöskin vaihtamaan öljypumpun suodattimen, joka sijaitsee täällä. Ja myöskin sitten HV-kotelon öljyt. Tässä on sytytyssuppa, niitä on 3 kappaletta per puoli, eli yhteensä 6 kappaletta vaihdettavana. Sitten myöskin on tärkeää vaihtaa HV-kotelon öljyt. Öljypropput sijaitsevat noin 6 kolon avaimella. Tässä on ilmatäyttöaukko ja täällä on öljyntäyttöaukko. Ja tämä tapahtuu siinä järjestyksessä, että löysätään nämä proput, molemmat proput, ja jonka jälkeen laitetaan alle kaukalo, johon öljyt lasketaan. Ensimmäisenä avataan täysin alaproppu ja sen jälkeen yläproppu, että se saa ilmaa, että se tyhjenee kokonaisuudessaan. Kun öljyt on valunut pois, niin yhdistämme tämmöisellä suuttimella öljyn täyttöaukkoon alapäähän tämmöisen öljynsiirtopropun ja painesäiliö. Meillä on painesetta säiliössä, aukasemme propun ja odotamme kunnes öljy alkaa valumaan tarkastusaukosta ylhäältä. Ja tämä on niin kauan aikaa pidämme kiinni tämä tällä alhaalla, kunnes olemme saaneet tämän yläpropun kiinni, jonka jälkeen voimme irrottaa tämän alapropun ja sen jälkeen panna alaproppu kiinni. Sen takia tässä järjestyksessä, että mikäli se tehtäisiin päinvastoin, kaikki öljyt hulahtaisi ensimmäisenä pois. Mutta kun me on suljettu tämä yläproppu, niin sinne syntyy tyhjiö, jonka takia täältä ei tule ollenkaan öljyä. Eli ennen kuin öljypropput laitetaan paikalleen, muistakaa vaihtaa öljypropun tiivisteet, koska vanhat tiivisteet ovat aina sen verran hauraita, että ne voi alkaa valskaamaan, jolloin alapäähän mahdollisesti voi tulla vettä. Ja ehdottomasti ne täytyy uusia joka öljynvaihdon yhteydessä, ettei me saisi vauriota HV-koteloon. Ja erittäin tärkeää on joka vuosi, joka syksy vaihtaa polttoainesuodatin, eli karkea suodatin, joka estää kiinteästä polttoainesäilystä tulevan polttoaineen seassa olevan veden ja roskan koneeseen. Ja se polttoainesuodatin sijaitsee veneessä yleensä joko moottorikaivossa tai sitten veneen sisäpuolella. Ja tässä meillä on hyvä esimerkki, kuinka käy, kun jättää polttoainesuodattimen vaihtamatta. Eli tässä on hyvä esimerkki siitä, polttoainesuodatinta ei ole tuskin koskaan vaihdettu ja se on ruostunut, se on hapettunut kiinni, jotenka sitä ei enää saada edes työkalulla irti tästä omasta kannattimestaan. Ja tässä on tulos, mitä siellä sisällä on, kun sen tyhjentää. Eli siellä on vettä, siellä on roskaa, siellä on ruostetta. Myöskin on hyvin tärkeää tarkistaa sinkkianodet koneissa. Eli tässä näemme yhden sinkkianodin, tarkastamme sen, niin kuin huomaatte, se on aavistuksen verran syöpynyt. Eli kun se syöpyy tästä vielä semmoinen 10-15%, niin on syytä vaihtaa se. Ja mitä sitten nyt, jos mulla on moottori jäänyt huoltamatta tai mä tiedän, että mun tässä keväällä jotakin tehdä sillä? No se kannattaa tuoda nyt välittömästi huoltoon, koska jos moottori seisoo talven yli tuolla huoltamatta, korrosio iskee siihen, ilman lämpötila vaihtelee, se kondensoi
ja se hapettaa konetta siis ulkopuolelta. Et suosittelen pikaa huoltoa. Ja miksi nyt eikä vasta viime metreillä? Sen takia, että keväällä kun sä paat veneen veteen, sä huomaat, että moottori ei käynnisty, se ei toimi, sä soitat meille. Me kerromme, että valitettavasti meillä on kuukauden toimitusaika, että nyt meillä on aikaa tehdä tämä huolto ja meillä on, ei tarvitse hosumalla tehdä sitä, vaan me voimme tehdä se hyvin ajoin ja rekisteröidä kaikki ne viat, mitä ilmenee veneessä ja moottorissa. Keväällä asia on toinen. On hyvin paljon huoltoja, vesilaskuja, jotka vaikeuttaa näitä extempore huoltamattomia moottoreiden tekoa.